Joo, mä olen siis kotoisin Italiasta ja valmistin siellä sitten vuonna 1999 kone- ja metallialan teknikoksi. No, tarina on pitkä, mutta sen jälkeen muutin tänne Suomeen ja valmistuin sitten vuonna 2014 muotoilijaksi. Mä oon aina ollut sitten pienestä asti kiinnostunut sitten korjaamaan, parantamaan, eli taustalla on semmoisen tekniikan kuitenkin kiinnostus ja yritän edelleen korjata ja parantaa niitä tuotteita, mitä sitten aika kotonakin on. Ja on perheyritys, perustettu vuonna 1961 ja valmisteli Poltimia, joka ovat sitten kotitaloudelle tarkoitettuja ja prosessit teollisuudellekin, eli kuitenkin että se skaala on aika laaja ja maalampupumpujakin sitten kuulutetusti Oulunin tuotanto ja sekin on sitten tarkoitettu tavallaan, että pienelle kiinteistöille ja sitten isommille kiinteistöille. Mitä motivoi mua on nähdä, että omat ratkaisut ovat sitten toteutettu. Että se on kiva kaavella sitten tuotannossa ja huomaa, että pieniä komponentteja, iso kansia tai sitten osa koneista ovat kuitenkin että tullut sitten mun ajatuksista ja, tai ryhmäkeskustelusta, mutta kuitenkin, että mä olen sitten skissannut sitten luonnoksia, mallintanut, soittanut sitten alihankijoille ja sitten päättänyt sitten kuitenkin, että viemään se asia eteenpäin. Että auttaa tietysti tulla joka päivä sitten 8:00 tänne, että tietää, että kuitenkin, että voin avoimesti sitten olla työkavereiden kanssa sitten. Ja sitten kun mä päivän päättyessä voin naureskella kotona, että mitä täällä on tapahtunut.